Saanko olla hemmetin rehellinen? Siis nää anime-avatar-makerit, mikä mulla on. 3 niistä ei tule yhtään... Oh, sorry tosta. Siis, come on. Okei. Mä toivon kovasti, että joku päivä pystyn... Kuten näette, että tässä on mulla tämmönen anime-avatar-maker, millä mä teen kaikkia hahmoja. Ja täytyy itse myöntää, mulla alkaa pikkuhiljaa ärsyttää, kun kaikki nämä muut hahmot on tehty eri tyylillä. Ja se on musta ihan saamani ärsyttävää, että pitää aina käyttää omaa päätä, mitä Avatar Makeria käyttää yleensä. Siis ihan oikeesti. Siis tässä on 3 Avatar Makerilla tehtyjä hahmoja. Tarvaa ärsyttääkseni muassa, kun niitä ei tule paljon käytettyä. Mutta, hetkinen. Tämä on yhdellä ja samalla Avatar Makerilla tehty. Mutta siitä löytyy kaikki tarvittavat osatkin niitä varten, mutta mulla on semmonen pulma, että miksi niitä anime-avatar Makereita ei päivitetä uusilla jutuilla. Unbelievable. Okei, moikka moi.